Oikein hyvää alkuiltaa kaikille katselijoille ja tervetuloa Nordea asumisen webinaariin. Tuttuun tapaan täällä taas parivaljakko Juho Kostiainen ja toisena puhujana Jussi Pajala, meidän kiinnitysluottopankin toimitusjohtaja. Hyvää alkavaa iltaa kaikille. Tänään onkin mielenkiintoinen päivä asuntomarkkinoiden suhteen sen takia, että EKP kokousti tänään, eli Euroopan keskuspankki päätti jälleen ohjauskorosta, ja se on myös meillä tänään yhtenä pääaiheena, että miten tämä korkojen lasku tulee vaikuttamaan ja näkymään asuntokaupassa ja asuntomarkkinoilla. Ja mitä sitten taas asuntovelallisen semmoiseksi harkitsevan, niin kannattaa tässä tilanteessa tehdä. Katsotaan vähän pääaiheita tänään, eli toki nämä korot otetaan ensimmäisenä käsittelyyn tuoreeltaan, sitten katsotaan vähän asuntojen hintakehitystä, verrataan sitä vähän erilaisista kulmista, miltä se näyttää, ja sitten tietysti erilaisia vinkkejä ja muita nostoja kodin omistajille ja semmoiseksi harkitseville niin tässä webinaarin myötä. Me on saatu paljon kysymyksiä etukäteen, me on nostettu niitä tänne väleihin, käydään niitä Jussin kanssa läpi, vähän katsotaan sieltä, mitkä aiheet tällä hetkellä ihmisiä mietityttää, ja sitten toki voitte tässä webinaarin aikana laittaa sinne kysymyksiä tulemaan, niin me saadaan niitä tähän ruudulle ja poimitaan sieltäkin sitten mukaan tähän viimeistään sitten lopuksi, mutta voidaan myös matkan varrella katsoa sieltä. Eikö me lähdetään liikkeelle ja lähdetään siitä korosta liikkeelle, eli EKP tosiaan tänään laski ohjauskorkoa nyt jo toisen kerran, eli korolaskut alkoi kesäkuussa ja nyt syyskuussa tuli toinen 0,25% lasku, eli ohjauskorko on nyt siellä 3,5% tasolla. Ja tämä on oikeastaan mennyt tässä tänä vuonna niin kuin on ennustettu, eli me on viime vuoden lopulta asti jo meillä on ennuste ollut, että kesäkuussa ensimmäinen lasku, syyskuussa seuraava lasku, ja meidän ennuste on edelleen sama, ja niin, että joulukuussa tulisi sitten se kolmas lasku, ja siitä eteenpäinkin ensi vuoden aikana niin joka vuosi neljännes yksi koronlasku, niin että päädyttäisiin ohjauskorossa sinne 2,25% ensi vuoden lopulla. No, markkina on myös elänyt sitten tässä vuoden mittaan, että se odotukset itse asiassa markkinoille ei ole pysynyt ihan yhtä vakaina kuin meidän korkoennuste. Ja tuossa vasemmanpuolimaisessa kuvassa me nähdäänkin se, että itse asiassa toi markkinaodotukset on noin siniset pisteet, mitkä menee vähän tuossa punaisessa meidän ennustekäyrän alapuolella. Eli itse asiassa markkinoilla odotetaan vähän nopeampaakin korkojen laskua nyt seuraavan vuoden aikana kuin mitä meillä on ennusteessa. Eli tässä on nyt tavallaan näkemyksissä pikkasen eroa ja ei oikeastaan sen suhteen niinkään paljon, että mihin ne korot laskee, vaan kuinka nopeasti ne laskee. Ja tämä tietysti tarkoittaa sitä, että jompikumpi on niin kuin lähtökohtaisesti väärässä, eli nyt on niin kuin riskejä ylös tai alaspäin. Korot voi laskea hitaammin tai ne voi laskea nopeammin, mitä me esimerkiksi nyt ajatellaan. Ja eihän tuo 0,2% ole missään kirkossa kuulutettua. Eli inflaatiohan on hidastunut merkittävästi euroalueella. Se on tullut jo lähelle sitä 2% tavoitetta. Suomessa jo merkittävästi alle sinne 1%. Ja palkankorotukset on Euroopassa tänä vuonna ollut melko voimakkaita, mutta nyt on näköpiirissä, että ne on hidastumaan päin. Ja se luo nyt sitten mahdollisuuden, että se inflaatio pysyvämmin hidastuu sinne 2% tai sen alapuolellekin. Ja sitä kautta ne korot voi laskea. Jos me nähdään taloudessa, Euroopan taloudessa merkittävää taantumaa tai ainakin niin kuin voimakasta hidastumista, niin se voi tarkoittaa sitä, että korot laskee enemmänkin kuin mitä nyt odotetaan, eli allekin sinne 2. Toisaalta nyt sitten, jos inflaatiossa tapahtuukin jotain odottamatonta, se pysyykin vähän 2 yläpuolella, niin voi olla, että korot ei laske niin nopeasti kuin mitä nyt mietitään. Eli siinä on niin kuin riskit on molempiin suuntiin ja perusajatus on se, että tuonne ensi vuoden loppuun mennessä mentä sinne reiluun 2% tuossa korkotasossa. Ja tämähän on tietysti sitten heijastunut tuolla markkinakoroissa. Eli me ollaan nähty, että kaikki perusviitekorot, 3 kuukauden, 6, 12 kuukauden euribori on laskenut. Ja myös sitten pidemmät korot on tullut alaspäin. Eli tuossa on kuvassa nyt 3 kuukauden euribori, joka on tällä hetkellä pikkasen alle 3,5%. Vuoden euribori on siellä vähän alle 3%, ja sitten
viiden vuoden korko on tullut jo 2,3%. Eli minkä takia pidemmät korot on matalammalla nyt kuin lyhyet korot? Ja tätä selittää se, että miten ne korot määräytyy. 3 kuukauden Euribor on käytännössä se, missä keskuspankin ohjauskoron odotetaan olevan seuraavan 3 kuukauden aikana. Eli kun me odotetaan, että joulukuussa tulee seuraava korolasku, niin siihen asti ollaan siellä 3,5. Ja sitten sitä kohti, kun lähestytään sitä korolaskua, niin sitä lähemmäksi tullaan 3,25 3 kuukauden Euriborissa. 12 kuukauden Euribori taas on keskimääräinen odotus keskuspankkikorosta seuraavan vuoden aikana. Ja nyt kun odotetaan, että niitä korolaskuja tulee, niin se vuoden Euribori on laskenut enemmän sen takia, että se ottaa huomioon jo niin kuin pidemmälle niitä tulevia korolaskuja kuin 3 kuukautta. Ja sitten 5 vuotta, se ottaa 5 vuotta eteenpäin korkotason huomioon. Eli sinne on jo hinnoiteltu sisään kaikki EKP:n korolaskut, mitä tällä hetkellä odotetaan. Ja tämä onkin nyt sitten mielenkiintoinen tilanne, tavallaan se, että miten kotitalouden tai asuntovelallisen kannattaisi nyt toimia, että mihin korkoon kannattaa kiinnittää nyt, tai kannattaako siinä ylipäätään pelata, niin eiköhän me Jussi avata tästä keskustelua, ja tästä olikin tullut tosi paljon kysymyksiä. Se on juuri näin, ja tämä oikeastaan voisi sanoa meidän kestokysymysaihe, että niin kauan kun ollaan webinaaria pidetty, niin tämä sama kysymys on pyörinyt, ja se on täysin ymmärrettävää, koska niin kuin tiedetään tämän taustaksi, niin suomalaisista asuntovelallisista niin 98% on vaihtuva korko. Eli joko Euribor-sidonnainen korko tai sitten Prime-sidonnainen ja vain 2% on kiinteä korko. Toki sitten näistä vaihtuvakorkoisista asiakkaista, niin heillä noin 1/4 on tällä hetkellä voimassa oleva korkosuojaus, joka tarkoittaa sitä, että heillä tällä hetkellä se viitekoron arvo on monessa tapauksessa alle tämänhetkisen markkinakoron, joissakin tapauksessa toki se on sen yläpuolella, mutta näin ollen tämä viitekorokeskustelu ei välttämättä juuri tällä hetkellä koske niitä asiakkaita, kellä sitten on olemassa suoja, jossa viitekorkotaso on selkeästi nykytasoa alempana. Mutta sitten tähän varsinaiseen kysymykseen, että kannattaako vaihtaa vai ei. Ja niin kuin moniin kysymyksiin, niin tähänkään kysymykseen ei ole vastausta kyllä tai ei, vaan on ehkä enemmän sellaista pohdiskelua siitä, että mitä asioita olisi ehkä hyvä ottaa huomioon. Ja mun mielestä Juho tuossa äsken tosi hyvin avasi sitä logiikkaa tai mekaniikkaa, millä tavalla markkinoilla määräytyy 3 kuukauden Euribor-korko ja 12 kuukauden Euribor-korko. Jos sen tavallaan peilaa tämänhetkiseen markkinatasoihin, niin me tiedetään, että 12 kuukauden Euriborhan on siinä ihan napsun verran alle 3%, ja vastasi 3 kuukauden korko on siellä noin 3,5% tasolla. Ja tässä myös käytiin läpi sitä odotettua korkopolkua, joka oli siis se, että kerran 1/4 sitten EKP laskisi tulevaisuudessa sitten sitä ohjauskorkoa aina 25 korkopistettä kerrallaan. No sehän tarkoittaa sitten suomennettuna sitä, että jos haluaa välittömästi tällä hetkellä päästä vähän alhaisempaan korkotasoon käsiksi, eli noin 3% tasoon, niin silloin se 12 kuukauden Euribor tarjoaa sen tässä hetkessä seuraavaksi 18 kuukaudeksi. Ja sehän on siis tietenkin alkuvaiheessa sitten alhaisempi kuin mitä 3 kuukautta tarjoaa. Käänteisesti sitten taas, jos korot kehittyvät ennakoidun polun mukaisesti, niin sitten taas tuossa ensi keväällä, sanotaan noin suurin piirtein, niin 3 kuukauden Euribor alkaa mennä alle 12 kuukauden Euriborin, ja siinä vaiheessa ei päästä enää mukaan siihen 3 kuukauden välein tapahtuvaan korontarkistussykliin, koska ollaan sen vuoden verran kiinni sitten siellä 12 kuukaudessa. Eli tämä niin kuin tavallaan vastauksena ei ole kyllä tai eitä, mutta jos mä lopettaisin tämän kysymyksen kohdalla siihen, että mietitään vielä yksi asia, on se, että 12 kuukauttahan tarjoaa ennakoitavuutta 18 kuukaudeksi. Silloin on varmuus siitä, että mitä tapahtuu seuraavan 12 kuukauden aikana, ja tämänhetkisessä markkinatilanteessahan se tarkoittaa sitä noin 3% viitekorkotasoa. 3 kuukauden kohdalla tiedetään, että 3 kuukauden välein tulee tarkistusajankohta. Meillä on tällä hetkellä näkymä sitä korkopolusta, mutta ei mitään varmuutta sen toteutumisesta. Niin kuin Juho toi tuossa äsken esille, meillä on yläsuuntaisia riskejä, mutta meillä on myöskin alasuuntaisia riskejä. Eli tämä on myös tärkeä asia huomioitavana siinä, että mikä se oma tahtotila sen ennakoitavuuden osalta on, että onko sille arvoa vai onko mielellään sitten siinä markkinasykkeessä tiiviimmin mukana. Ja 12 kuukautta tuo ennakoitavuutta ja 3 kuukautta sitten enemmän niitä käänteitä sitten matkan varrella. Se on just näin. Ja no niin kuin lähtökohtainen prinsiippihan on se, että niin kuin silloin kun korot laskee, niin lyhyemmässä korossa, kun sä saat useammin niitä koron tarkistuspäiviä, tulee
tiheemmin, niin sä pääset nopeammin kiinni alempaa korkoa ja silloin se tavallaan tulisi pidemmän päälle halvemmaksi. Mutta se vaatii sen, että nämä nykyiset korko-odotukset toteutuu. Jos käykin niin, että korot ei laskekaan niin nopeasti kuin markkina nyt hinnoitellaan, niin kuin me itse asiassa Nordeassa uskotaan, että se on vähän hitaampaa, niin silloin voi ollakin, että itse asiassa se ero ei, tai se ei menekään niin päin, että 3 kuukautta tulee halvemmaksi, jos näin ei tapahdu. Sitten mä vielä laventasin tätä keskustelua vähän siihen, että itse asiassa vielä pidemmissä koroissa, sanotaan 5 vuotta, vaikka kiinteä korko tai jonkunnäköinen korkokatto tai putki tai muu, niin siellä voi päästä jo niin kuin nyt vielä matalampiin lukemiin. Eli se 5 vuoden korko olisi 2,3 tällä hetkellä, niin siellä voi päästä jo nyt tavallaan kiinni siihen matalampaan tasoon kuin mitä 12 kuukautta. Ja sitten sä pystyt varmistamaan tavallaan sen, että tapahtuu mitä vaan, niin mä oon niin kuin seuraavaksi 5 vuodeksi siellä vähän kakkosen päällä kiinni. Mikä on sinänsä, niin kuin, että aina on epävarmuutta koroissa, mutta sulle ei ole epävarmuutta, jos saatat seuraavaan 5 vuoteen, jos saatat sen kiinni. Se menee juuri näin. Ja tässä sanoisin välihuomautuksena sellaisen asian, että tässä kun me puhutaan näistä viitekorkotasoista, niin me puhutaan nimenomaan sitä viitekorkotasosta. Ja on hyvä kerrata vielä sen, että asuntolainan kokonaiskorkohan muodostuu viitekorosta ja sen päälle tulevasta asiakaskohtaisesta marginaalista. Eli tässä kun me puhutaan nyt 3% tai 3,5% tätä 12 ja 3 kuukautta esimerkkinä käyttäen, niin on hyvä huomioida, että se on vain se viitekoron osuus ja marginaali tulee sitten asiakaskohtaisesti siihen päälle. Tähän asuntolainaan liittyen oikeastaan nappaa vähän tuota toista kysymystä tuossa, että voiko sitä korkoa ylipäätään muuttaa, niin käydään vielä kerran, todetaan se, että se asuntolainan viitekoron osuushan muuttuu siinä syklissä, kun sopimuksessa on sovittu koron tarkistuspäivä. Eli jos on valinnut 12 kuukauden viitekoron, niin lainan viitekoroksi, niin silloinhan se tarkistuu kerran 12 kuukaudessa. Mutta tässä varmaan kysyjä tarkoittaa sitä myöskin, että no, voinko mä sitten vaikuttaa siihen, että muuttuuko mun viitekorko lainasopimuksessa jatkossa, ja vastaus on siihen, että kyllä. Itse se marginaalihan on pankin ja asiakkaan välinen sopimus, joka sinänsä kattaa koko sen laina-ajan, mutta se viitekorko itsessään on sitten neuvottelukysymys, jota voidaan sitten lähestyä sitten vaikkapa siinä hetkessä, kun on seuraava viitekoron tarkistuspäivä, ja siinä vaiheessa asiakas voi vaikka oma-aloitteisesti nostaa esille sen kysymyksen, että hei, mä haluaisin vaihtaa nyt tämän viitekorosta X viitekorkoon Y, tai mä haluaisin mennä vaihtuvasta viitekorosta kiinteeseen korkoon. Nämähän on kaikki sopimusasioita pankin kanssa, ja niihin sitten riippuu, että hän tilanteessa liittyy joko palveluhinnaston mukainen kustannus, tai sitten on tapauksia, jossa voi olla, että se hinnasto muodostuu vähän eri tavalla, mutta jälleen kerran se on aina asiakaskohtainen keskustelu, mutta vastauksena tuon toiseen bullet pointin kysymykseen on siis se, että kyllä sitä viitekorkoa itsessään, niin siitä voi aina keskustella pankin kanssa ja katsoa sitten. Jos mä jatkan vielä tässä sen verran, on sit se toki, että jos on ihan esimerkki, että on vaikka 12 kuukauden viitekorko ja on juuri ollut viitekoron tarkistuspäivä, ja sitten huomenna sattuu 12 kuukauden viitekorko laskemaan taas entistä alemmaksi, niin se ei sitten enää toimi se, että vaihdetaan tavallaan 12 kuukauden viitekorko uutena päivänä tarkistettavaan 12 kuukauden viitekorkoon. Eli sen tyyppinen tavallaan niin kuin viitekorko-optimointi, voisiko tämmöistä sanaa käyttää, niin se ei kuulu siihen asuntolainasopimukseen yhtenä osana. Ja siinähän olikin kysymys, että jos just on ollut koron tarkistuspäivä, niin pääsee niin kuin 12 kuukauden Euriborissa, niin pääseekö hyötymään koronlaskusta vasta vuoden päästä seuraavan kerran, niin se on juuri näin. Kyllä. Paitsi jos ei halua sitten vaihtaa toisen viitekorkoon, niin sitten on niin kuin mahdollista. Kyllä. Mutta jos on just ollut, niin todennäköisesti nyt ei ole vielä oikein hetki vaihtaa, koska siellä on korkeammalla ne lyhyemmät korot. Sanoisin juuri näin. Ja itse asiassa tuolla tuli yleisöstä tuli tuore kysymys, että miksi me ei puhuta 6 kuukauden korosta mitään. Kaikki se, mitä on sanottu oikeastaan 3 ja 12 kuukaudessa, pätee myös sellaisenaan 6 kuukauden korkoon. Ja se ei tällä hetkellä ole kaikkein yleisimpiä viitekorkoja, eli suomalaiset asuntolaina-asiakkaat pääsääntöisesti sitovat asuntolainassa 12 kuukauden viitekorkoon noin 70% osuudella. Ja sitten lyhyemmät viitekorot ja sitten myöskin pankkien omat prime-korot on sitten vähemmässä roolissa sitten suomalaisten keskuudessa. Joo, ja tässä oli tullut semmoinen kysymys tuolta nyt, että miksi muun muassa Saksassa ja Ranskassa on huomattavasti alemmat korot kuin Suomessa? No, korot ei ole itse asiassa alemmat. Ne on oikeastaan samat joka paikassa. Suomessa on jopa poikkeuksellisen matalat marginaalit. Mutta se, että minkä takia keskimääräiset korot on nyt matalammalla siellä, niin johtuu siitä, että siellä on pidempiä
viitekorkoja käytetään. Eli siellä on tyypillisesti Saksassa 10 vuoden laina, Ranskassa on 25-vuotinen asuntolaina, eli kiinteitä asuntolainoja. Niitä on monet ottanut silloin, kun korot on ollut matalalla, joten ne keskikorot on nyt matalalla. Ja niin kuin me nähtiin siitä edellisestä kuvasta, 5 ja 10 vuoden korot on tällä hetkellä alempana kuin vaikka 3 kuukauden euribori tai 12 kuukauden euribori. Eli myös uudet lainat on halvempia, mutta ne on myös Suomessa halvempia, jos otat 10 vuoden lainan, kun otat 3 kuukauden euriborin tällä hetkellä. Että siinä on niin kuin, se johtuu vain siitä, miltä ne korkotasot nyt tällä hetkellä näyttää. Kyllä. Jos mä vielä, täällä on vielä tässä Primeista ollut, itse asiassa tuli tuore kysymyskin siihen liittyen, ja myöskin tuolla etukäteen lähetyssä kysymyksessä on myös Primea kosketeltu, ja oikeastaan jos mä vielä kertaan lyhyesti Primein määräytymisperusteet, niin ne pankit, kuten esimerkiksi Nordea, jotka määrittelee oman Prime-koron, niin se on pankin itse määrittelevä korko, joka seuraa markkinakorkojen liikkeitä. Mutta se seuraa markkinakorkojen liikkeitä viiveellä sekä ylöspäin mennessä että alaspäin tullessa, noin lähtökohtaisesti, mutta myöskin tasaa sitten niitä korkopiikkejä. Hyvä esimerkki on myös se, että Nordean Prime-korko ei missään vaiheessa ole ollut siellä tasolla, missä markkinakorot olivat korkeimmillaan tässä aika tasan vuosi sitten, kun oltiin yli 4% tasossa muun muassa 12 kuukauden euriborin osalta. Kysymys kuuluu täällä yleisöstä tulleen, että kannattaako tässä vaiheessa vaihtaa Prime-viitekorosta Euriboriin? No, me ollaan tässä käyty hyvin paljon läpi tätä ajatusmaailmaa siinä, että miten korot määräytyy ja onko sitten lyhyempi, parempi vai pidempi. Toistaisin oikeastaan tässä sen asian, että jos haluaa tässä hetkessä päässä jo nyt heti käsiksi noin 3% tasoon esimerkiksi, niin silloin se 12 kuukauden Euribori tarjoaa sen, mutta se tarjoaa sen 18 kuukaudeksi. Ja Primein osalta taas se mahdollinen tarkistusajankohta, mahdollisesti alaspäin, kun se todennäköisesti tulee jatkossa olemaan, niin asettuu ehkä ennen kuin tulee seuraava 12 kuukauden korontarkistuspäivä. Ja voi olla, en tiedä, mutta voi olla, että siinä ajassa Prime saattaa olla sitten alempana. Sen aika näyttää. Joten sama keskustelu taas on hyvä käydä sen Primein osalta, niin kuin myös lyhyemmän viitekoron osalta suhteessa pitkiin viitekorkoihin. No otetaan tässä oli tämä yksi kysymys, miksi 3 kuukauden euribori on laskenut niin vähän, niin se tulikin tavallaan jo käytyä läpi, eli kun se ottaa sen 3 kuukauden odotuksen huomioon, niin sen takia korkojen, kun odotetaan asteittain laskevan, niin se tulee sitten sitä mukaan sitten sinne sisään, kun ne korot tulee alaspäin. No sitten tässä on kysytty kaksikin kysymystä tuossa lopuksi on, että miten korko ennustetaan kehittyvän 5-10 vuoden aikana ja kuinka alas korot laskevat. No tämä on tietysti ensimmäinen vastaus, että kukaan ei tiedä. No sitten voidaan niin kuin perustaa tämän hetken markkinanäkemykseen tai meidän ennusteeseen. Niin yleinen näkemys on, että korot tulisi sinne 2% pintaan. No se edellyttää sitä, että inflaatio hidastuu ja pysyy siinä 2% tuntumassa ja taloudessa ei tapahdu mitään isoa taantumaa. Jos me nähdään nopeampaa inflaatiota, todennäköisesti ei tulla sinne 2%, jos taas talous alkaa sukeltamaan, niin voi olla, että korolla joudutaan elvyttämään taloutta ja tullaan alemmaksi kuin 2%. Mutta semmoinen yleinen käsitys on tällä hetkellä, että ne tavallaan korot tulee jatkossa heilumaan sen 2% ympärillä, joko yläpuolella tai alapuolella vähän suhdanteista riippuen. Eli tavallaan voisi sanoa, että keskimäärin 2, no mitä se tulee sitten olemaan niin kuin seuraava 5-10, niin sen sitten aika näyttää. Mä otan yhden vielä, varmaan mennään kohta seuraavaan teemaan, mutta vielä koroista ihan tuore kysymys, että, joka kuuluu näin, että Suomessa on ollut vaikea saada asuntolainaa 10 vuoden kiinteällä korolla. Onko 10 vuoden korko todellinen vaihtoehto Nordeassa? Vastaus on helppo, kyllä. Eli asiakas voi halutessaan valita esimerkiksi 10 vuoden kiinteän koron, voi myöskin ottaa vaikka 5 vuoden kiinteän koron, jos se tuntuu itselleen mielekkäämältä, mutta siis ei muuta kuin tervetuloa vaan keskustelemaan ja aletaan korkoasiat kuntoon myös kiinteän koron osalta. Hyvä. Mennään sitten vähän asuntomarkkinoiden näkymiin ja asuntomarkkinoilla on pientä piristymistä nähty nyt kesän aikana. Varmaan tämä niin kuin korkojen lasku, mikä alkoi EKP:n ensimmäinen koronlasku nähtiin silloin kesäkuussa, on vähän piristänyt markkinaa. Ja täytyy sanoa, että edelleen ollaan niin kuin heikolla tasolla. Eli jos katsotaan asuntokauppojen lukumääriä, niin tällä hetkellä puhutaan tuommoisesta 4 000 asuntokaupasta kuukausitasolla, kun pitkän aikavälin keskiarvo on 5 000 asuntokauppaa. Eli
selkeästi markkinat on vielä hiljaiset, mutta nyt on niin kuin näköpiirissä, tässä on nyt heinäkuulta ja kesäkuultakin meillä on indikaatiota, että silloin kauppa olisi myös käynyt ihan kohtuullisen hyvin. Ei ole vielä täsmällisiä lukuja siitä tullut, mutta näyttää siltä, että piristyminen olisi jatkunut myös tässä elokuun aikana. Eli pientä yläsuuntaista virettä, mutta jos katsotaan vaikka myyntiaikoja, pääkaupunkiseutu, koko Suomi, niin ollaan edelleen siellä päälle 100 päivässä. Ja kyllä tämä kertoo sitä, että asuntomarkkinoilla on edelleen enemmän tarjontaa kuin siellä on kysyntää. Ja silloin myyntiajat on pitkiä ja ne ei ole vielä lähtenyt laskuun. Ei ne nyt ole tämän vuoden aikana merkittävästi enää pidentynyt, mutta toisaalta ei ole laskenutkaan. Eli voisi sanoa, että semmoinen niin kuin pohjakosketus markkinalla on saavutettu ja nyt sitten odotuksissa on, että tämä korkojen lasku alkaa hiljalleen tätä markkinaa vetämään takaisin ylöspäin. No, paljon on puhuttu tästä asuntojen ylitarjonnasta ja kyllähän se on ihan olemassa oleva asia ja se on aika helppo nähdä tuosta asuinrakentamisen määrästä. Eli kun viime vuosina rakennettiin tosi paljon asuntoja, valmistui ja aloitettiin tuommoista 3500, melkein 4000 asuntoa kuukaudessa, eli 45 000 asuntoa vuodessa, niin se on poikkeuksellisen iso määrä, oli monta vuotta, ja se teki semmoisen ylitarjontatilanteen markkinoille, joka on nyt pikkuhiljaa lähtenyt purkautumaan. Eli kun me nähdään, että valmistuneiden asuntojen määrä on tippunut alimmalle tasolle, mitä se on ollut sitten tuon finanssikriisin jälkeen, ja samaan aikaan me nähdään, että itse asiassa väestön kasvu on kiihtynyt. Eli jos tämä vasen puoli on niin kuin tarjontaa, paljon tulee uusia asuntoja, ja oikea puoli on kysyntää, paljon tulee uusia asukkaita. Ja tuossa on nyt otettu Tampere, Turku ja pääkaupunkiseutu, niin me nähdään, että itse asiassa väestön kasvu kaikissa näissä kasvukolmion kärjessä niin on kiihtynyt tässä viimeisen 1,5 vuoden aikana merkittävästi. Tampereelle on tullut yli 5000 asukasta lisää vuoden aikana, pääkaupunkiseudulle tuommoinen 22 000 ja jostain syystä Turkuunkin on 4000 ihmistä halunnut muuttaa viimeisen vuoden aikana. Eli kyllä sitä kysyntää alkaa tulemaan, tarjonta alkaa hidastumaan, joten sitten se ylitarjonta purkautuu. No sitten tietysti kysymys kuuluu, että kauanko kestää, että se ylitarjonta sulaa kokonaan pois. Ja tämähän ei tule tapahtumaan niin kuin yön yli, vaan että suunta on kääntynyt, mutta me odotetaan, että pääkaupunkiseudulla tämä ylitarjontatilanne näyttäisi olevan tällä hetkellä kaikkein suurin, joten täällä se kestää vähän pidempään. Että ajatellaan, että menee nyt vielä ensi ja ehkä seuraavakin vuosi ennen kuin markkina on tasapainossa. No Tampereella taas näyttää, että sitä tarjontaa on pikkasen vähemmän, sitä ylitarjontaa on jonkin verran kuitenkin edelleen, mutta siellä päästäisiin ehkä vähän nopeammin, eli että sanotaan nyt, että reilun vuoden päästä alettaisiin olla jo lähempänä sitä tasapainotilaa. Mutta asuntopulasta on kyllä niinku turha puhua oikeastaan missään päin Suomeen nyt seuraavan parin vuoden aikana. No sitten mennään tänne hintapuolelle. No mitä hinnoille on tapahtunut? Ja no hinnathan on laskenut kaikkialla Suomessa oikeastaan niin kuin tasaisen varmasti. Tuossa on nyt suurimpia kaupunkeja, vanhoja osakeasuntojen hintakehitystä. Ja me nähdään, että itse asiassa Turku on ainoa, missä hinnat on tällä hetkellä suunnilleen samalla tasolla kuin vuonna 2020. Kaikkialla muualla hinnat on tullut alaspäin siitä tasosta ja tuolta huipusta vielä enemmän. Vantaalla kaikkein eniten, Helsingissä toiseksi eniten ja sitten sieltä löytyy Espoota ja Tamperetta ja Oulu sieltä puolivälistä. Mutta se mikä on nyt huomattavaa, niin jos katsoo tuon tämän vuoden kehityksen, niin itse asiassa hinnat ei ole enää sitten tämän vuoden aikana juurikaan tippunut. Itse asiassa missään päin näissä isoissa kaupungeissa, jossa on jopa nähty pientä nousua. Mutta hintakehitys on samalla lailla nyt tasaantunut, kuin on se kauppamäärienkin kehitys. Ja tuossa oikeanpuolemaisessa kuvassa nähdään nyt sitten vielä, että kuinka paljon ne on kumulatiivisesti hinnat tullut sieltä kesän 22 huipuista alaspäin, niin nähdään, että tällä hetkellä koko maan tasolla se reilu 10%, pääkaupunkiseudulla melkein 14% ja sitten muualla Suomessa se 8%.
Eli, ja tässäkin kuvassa näkyy nyt, että enää nyt sitten tämän vuoden aikana ei ole hinnat laskenut, mutta selkeästi, selkeästi matalammalla tasolla ollaan hintojen osalta kuin mitä aikaisemmin, mutta nousu ei ole vielä toistaiseksi lähtenyt käyntiin. No tässä on sitten vielä ennusteet, eli me odotetaan, että hinnat kääntyy nousuun tämän vuoden aikana, mutta se nousu tulee olemaan tänä ja ensi vuonna aika verkkasta. Ja oikeastaan ne keskeisimmät syyt tässä on käytykin jo läpi, eli ensimmäinen on se, että sitä tarjontaa on paljon, eli odotetaan, että korkojen laskeessa kysyntä alkaa elpymään, sitä kautta hinnat pikkasen nousee, mutta koska sitä tarjontaa on paljon, niin se patoaa ne suurimmat hinnankorotuspaineet sieltä ja hinnannousupaineet markkinoilta. No toinen syy on se, että korot laskee, mutta ne laskee kuitenkin hitaasti. Eli nyt me ollaan tultu prosentti alaspäin, vuoden päästä toivottavasti toinen prosentti, mutta sitten kuitenkin me jäädään korkeammalle tasolle, missä me oltiin tuolla pari vuotta sitten, kun elettiin vielä nollakorkoaikoja, joten ei voi odottaa, että asuntohinnatkaan palautuisi sinne nollakorkoaikojen tasolle kovin nopeasti, vaan menee vähän pidemmän aikaa ennen kuin tulonmuodostus, reaalipalkat ja näin nousee sille tasolle, että 2% korko on sama kuin ei korko ennen oli. Joten tässä on ne tekijät, että odotetaan, että se on hidasta. Hintojen nousu, mutta selkeästi nyt ollaan käännytty siihen suuntaan. Toki voi tulla yllätyksiä. Hyvä muistaa, että tässäkään ei ole niin kuin kristallipallo. Jos korot tuleekin nopeasti alaspäin, inflaatio on vähän vaimeampaa, mitä ajatellaan, että ostovoima paranee nopeammin, niin onhan se mahdollista, että hinnat nousee nopeasti. Väestönkasvu vielä ehkä vähän kiihtyy, niin kyllä sieltä voidaan nähdä nopeampaakin hintojen nousua. Joo, jos mä tuohon niin jatkan vielä tässä korkoliikkeen merkityksestä, että niin kuin Juho sanoi, että ei ne korot ole vielä mitenkään romahtanut, mutta se liikehän on sinällään merkittävä, että jos se vaikka ihan niin kuin numeristaa, niin pyöristetään vähän se, niin 12 kuukauden euriporhan on tullut alas prosenttiyksikön verran, pikkasen enemmän, mutta pyöristetään sitä, että helppo laskuesimerkki. Me tiedetään, että suomalaisella asuntovelallisella on keskimäärin asuntolainaa noin 100 000 euroa. No prosentti 100 000 euroa vuosi, saadaan nätti tasaluku 1000 euroa. Ja nämä on tämmöistä pyöristettyä matematiikkaa. Mutta antaa kuitenkin suuntaa siinä, että se on aika merkittävä kuluvähennys, jos näin voi sanoa, jonka voi sitten kanavoida joko sitten päivittäiseen kulutukseen tai vaikka säästämiseen ja sijoittamiseen, tai miettiä sitä kautta hetkinen, että jos mä haluan tässä tehdä jotain asumisen suhteen, niin itse asiassa asumiseen liittyvät kulut korkokulujen osalta ovat tulleet aika selkeästi alaspäin. Ja niin kuin me tiedetään, niin asuntokauppa on se on hyvin vahvasti tunnelähtöistä toimintaa. Eli silloin kun tulee sellainen tunne, että mä haluan, mä tarvitsen, perhekoko kasvaa, tai tulee vaikka työpaikan muutos, ja silloin täytyy reagoida myös siihen tilanteeseen, niin kyllä tämä korkojen liike tukee sitä, mutta ei se ole se autuaksi tekevä asia, joka muuttaa kaiken yhdessä yössä, mutta varmaan sitten monen muun tekijän osalta on tukemassa sitä orastavaa positiivista kehitystä, mihin tässä on pari kertaa jo viitattu aikaisemmissa kommenteissa. Joo, otetaan vielä sitten tuosta oikean puolemmasta kuvasta muutama kommentti noista omakotitalohinnoista. Eli omakotitalohinnathan on myös tullut alaspäin tuolta huipuista. Mutta itse asiassa siinä on huomioarvosta se, että jos nyt itse asiassa vaikka pääkaupunkiseudulla, niin hinnat on selkeästi alemmalla tasolla kuin 22 vuonna, niin oli näissä osakeasunnoissa. Niin itse asiassa omakotitalojen osalta ollaan samalla tasolla, eli ollaan ikään kuin pysytty Turun kelkassa siinä mielessä. Ja samoin myös näissä kehyskunnissa, pääkaupunkiseudun tässä kehyskunnissa, niin itse asiassa ollaan korkeammalla tasolla kuin vuoden 2020 alussa oltiin. Ja muun Suomen osalta suunnilleen samassa pikkasen alapuolella. Mutta täälläkin niin selkeästi näkyy nyt, että hinnat ei ole enää merkittävästi tänä vuonna laskenut. Kehyskuntien osalla nähty jopa pientä nousua tässä näin. Eli sielläkin se hintakehitys on tasantunut. Ja tässä ehkä semmoinen pointti, että omakotitaloissa ei ole nähty tämmöistä samanlaista niin kuin ylitarjontatilannetta, varsinkaan niin kuin
tässä kasvukeskus ylitarjontaa, niistä on monilla muuttotappiopaikkakunnilla, mutta kasvavissa kaupungeissa, niin mistä se johtuu, se kerrostaloasuntojen ylitarjonta, niin aika paljon sijoittajat osti niitä, ja se tavallaan niitä rakennettiin sijoittajakäyttöön, ihmiset vaihtoi paljon asuntoa, ja sitten oli ikään kuin kahtakin asuntoa välillä päällekkäin, ja näin, ehkä jäi vähän hämärän peittoon, että paljon niitä sitten oikeasti tarvittiin, ja paljon niitä tehtiin, kun sitten taas omakotitalot aika lailla tehdään tarpeeseen, ne myydään aika lailla silloin, kun ne aletaan rakentamaan tai rakennetaan itse, mutta niitä ei sellainen sijoittaja, että on rakentanut varastoja, joten sinne ei ole samalla lailla sellaista ylitarjontaa päässyt syntymään. Mutta mitä nyt on tapahtunut, niin omakotitalojen rakentaminen on kuitenkin sukeltanut samalla lailla kuin kerrostalon rakentaminen, mitä katsottiin tuossa aikaisemmin. Ja se voi tehdä sellaisen tilanteen, että niistä voi syntyä semmoista pientä alitarjontaa nopeammin kuin sitten mitä kerrostaloasunnoista, joita on siellä myymättömänä rakennusyhtiöiltä, niitä on vähän vuokraamattomana vuokrayhtiöillä, ja sitä kautta sitä tarjontaa niin kuin markkinoille riittää jatkossakin, mutta omakotitalo osalta semmoista samanlaista puskuria ei ole, joten voidaan nähdä, että ne hinnat kehittyy vähän suotuisammin sitten, kun kerrostaloissa nyt mennään eteenpäin. Mutta tämä jää nähtäväksi, mutta tässä olisi semmoinen niin kuin muutama tavallaan spekulaatio siitä, että mitä voi käydä omakotitalohinnoille. No niin, sitten taas kysymyksiä. No hintakehityksen arvio tuossa tulikin, ja elpyykö kauppa, ja milloin näköpiirissä hintojen nousua, ja tästähän nyt käytiin läpi se, eli odotetaan, että hinnat kääntyy maltilliseen nousuun tämän vuoden aikana, mutta ei mitenkään merkittävän nousuun. Ja tästä ylitarjonnasta puhuttiin ja ajatellaan, että menee se 2-3 vuotta, että se kokonaan purkautuu. Toki sitten on niin kuin hyvä muistaa, että tuossa katsotaan vaikka koko pääkaupunkiseutua, niin asuntomarkkinahan on monta pientä markkinaa, osamarkkinaa. Ei jokaisen kaupungin osa on rakennettu paljon asuntoa. Joihinkin on rakennettu ja joihinkin on kysyntää, mutta sinne on rakennettu. Hinnat voi nousta nopeastikin. Toisilla taas ehkä jatkaa jopa vähän laskua tai pysyä ainakin niin kuin pidempään alhaalla. Eli tässäkin on hyvä muistaa, että kun puhutaan näistä isoista kokonaisuuksista, niin se ei välttämättä koske ihan jokaista aluetta, vaan niissä on sitten omia erityispiirteitä. Tuossa tappaan tuon kolmanteen kysymykseen, eli minkälaiset kohteet ovat nyt kysytyimpiä, niin kyllä tällä hetkelläkin, niin se peruslähtökohta on se, että jos on hyvin hoidettu koti, lähdetään liikkeestä kodin kunnosta. Eli koti on hyvässä kunnossa, riippumatta siitä, oliko se oma kotitalo tai jos se on kerrostalo. Ja jos se on kerrostalo, niin silloin totta kai puhutaan myös taloyhtiön kunnosta. Niin se on niin kuin perussääntö, että tehdään riippumatta siitä, että missä markkinasyklissä eletään, niin se, sille on kysyntää. Toinen, mille on tietenkin kysyntää, on sitten se sijainti. Ja sijaintihan ei liity nyt siihen, mutta tässä meren rannalla tai jossain eksklusiivisessa paikassa, vaan käytännön läheinen sijainti, jossa tavallaan pystytään sitä perheen arkea sitä pyörittämään jouhevasti. Ja silloin totta kai puhutaan julkisten liikenneyhteyksien saatavuudesta, pyörätieverkosta, onko tavallaan niin kuin ajoreittejä suuntaan tai toiseen, mutta myöskin sitä ympäristöstä, että mitä ympäristössä löytyy palveluiden osalta, päiväkotien osalta, vaikkapa ulkoilumaastojen osalta. Niin nämä on aina niin kuin ajasta riippumatta tärkeitä asioita. Mutta kyllä tällä hetkellä niin kuin on niin kuin pitkän aikaa ollut puhetta nämä äskeiset kriteerit täyttävistä perheasunnoista. Et kyllä se, että on semmoinen hyvä perheasunto, jossa tavallaan äsken mainitut speksit toteutuu, ja sitten vielä hinta on niin kuin tässä todettiin, niin riippuen onko omakotitalo tai ei, niin hinnat on kumminkin, sanotaan, mielenkiintoisella tasolla, ostettavalla tasolla, voisiko näin sanoa. Ja sitä kautta kyllä tämmöinen niin kuin hyvä perheasunto on tällä hetkellä kysyttyjä. Toinen, missä nähdään selkeästi lisääntyvää kysyntää, ja tämä pikkasen liittyy myös teemaan, mitä ehkä vähän pikkasen myöhemmin puhutaan, mutta tuohon sijoittamiseen, niin kyllä me nähdään tässä vaiheessa sitä, että myös pienemmät asunnot, vaikka niissä on selkeä ylitarjontatilanne, mutta silloin kun me puhutaan asunnosta, jossa varsinkin se taloyhtiö on hyvä kunto, ja sitten se sijainti itsessään, kun tavallaan ne kriteerit täyttyy, niin silloin me nähdään kyllä, että niissä myyntiajat on tässä aikaisemmin Juhan näyttämiä myyntiaikoja suhteutettu niin merkittävästi lyhyempiä.
mutta nämä molemmat talotyypithän on semmoisia, jotka ovat myös kysyttyä myös toisen tyyppisessä asuntomarkkinasuhdannesyklissä, mutta tällä hetkellä me nähdään varsinkin noissa, niin nähdään selkeitä kysyntää ja myös kauppa käy niissä koko ajan parempaa tahtiin. No, tuosta omakotitaloista mä jo vähän tuossa äsken mainitsinkin, ja sitten poikkeavatko eri kasvukeskukset toisistaan. Tästä mä nyt en osaa sanoa tarkemmin, mutta voisi sanoa, että niin kuin kasvukeskukset yleisesti, että omakotitaloilla, niin se hintojen muodostus saattaa olla nyt sitten jatkossa vähän parempaa. Ja siinä on hyvä muistaa, että tämä koskee myös niin kuin vanhoja omakotitaloja, koska rakennuskustannukset on pysynyt kuitenkin aika korkealla. Tonttien hinnat ei ole laskenut, joten jos sun on vaihtoehto, että ostanko vanhan käytetyn omakotitalon vai rakennanko uuden, niin itse asiassa uusien hinnat ei ole juurikaan tullut alaspäin, toisin kuin vanhojen hinnat on nyt tullut, joten sitäkin kautta niin se niin kuin vaihtoehtoiskustannus ei ole tullut samalla lailla alas, ja se näkyy siinä, että siellä on niin kuin jonkun verran nousupotentiaalia sitten myös niin kuin vanhoissa. Tuossa keskivälissä on sitten tämmöinen hyvin paljon keskusteluttanut kysymys, että joko kannattaa yrittää myydä oma asunto. Ja tässä tietenkin vähän tämä kysymys on asetettu vähän sillä tavalla, että olisi joku merkittävä syy, miksi ei kannattaisi yrittää myydä omaa asuntoa. Totta kai, jos elämäntilanne on sen tyyppinen, että asunnonvaihto on edessä, niin luonnollisesti silloin kannattaa miettiä, että no, miten se pystytään mahdollistamaan. Ja yksi tapa on sitten tietenkin se, että no, onko se asunnon myyminen sitten se tapa, että ensin myydään ja sitten ostetaan, vai sitten ostetaan ja sitten myydään. Eli vähän tämän ehkä sekava vastaus siihen, mutta kyllähän niin kuin markkinatilanne tarjoaa varsinkin asunnonvaihtajalle riippumatta hintatasosta niin kuin mielenkiintoisen mahdollisuuden myynnin osalta, jos ollaan sitten ostamassa samanaikaisesti. Jos kysyjä tarkoittaa sitä, että hän on vaihtamassa asumismuotoansa, eli esimerkiksi miettii sitä, että hän haluaa jatkossa asua vuokralla tai vaikkapa muuttamassa ulkomaille ja haluaa sitten realisoida omaisuuden kotimaassa, ettei sitten halua sitä vaikka vuokramarkkinoille laittaa. Niin jos mennään takaisin näihin niin kuin näkymiin, niin on olemassa semmoinen näkymä, että toteutuneiden kauppojen hinnat tulevat asteittain nousemaan, eivät mitenkään räjähdysmäisesti. Joten silloin tietenkin mennään semmoiseen kysymykseen, että no mikä on sitten tavallaan se kustannus, mikä joutuu maksamaan siitä, että ei myy tänään versus se, että myy vuoden kuluttaa, jos tavallaan siihen asunnon pitämiseen liittyy myös sitten rahalle hinta, jota joutuu sitten maksamaan. Joten tässä mä ehkä suosisin semmoista ajatusmaailmaa, että jos siis myynti liittyy asunnon vaihtotilanteeseen, niin nyt on samanlainen hetki myydä kuin joskus myöhemminkin, koska niin kuin tiedetään, niin pienemmällä välirahalla pääsee sitten varsinkin isompaan asuntoon. Mutta jos kysymys on siitä, että halutaan vaihtaa sitä asumismuotoa selkeästi toiseen, niin istuttaa rauhassa sinne keittiöpöydän äärelle ja ottaa sen ruutupaperin esille ja hahmottelee siinä sitten sitä omaa kassavirtaansa ja miettii sitten, että no mahdollistaako se ehkä myynnin vuoden kuluttua, puolen vuoden kuluttua, vaiko nyt, vastausta en tiedä, mutta se kannattaa niin kuin mielessään hahmottaa. Joo, tässä on hyvä kysymys, että onko merkkejä minkään komponentin hinnan laskussa, jotta vastikkeet eivät nousisi. Ja vastikkeethan on noussut nyt pari viime vuoden aikana aika merkittävästi. Ja siellä on ollut monta tekijää, mitkä niitä on nostanut, mutta nyt näyttää siltä, että niin kuin niitä keskeisiä komponentteja siellä, esimerkiksi sähkön hinta, niin se on tänä vuonna ollut selkeästi alempana kuin viime vuonna. No nyt sitten taas tänään ja huomenna sähkö on kallista, mutta näyttää siltä, että se sähkökulu tulee kyllä jäämään tänä vuonna pienemmäksi, eli se ei ainakaan olisi nostamassa vastiketta. Sitten kiinteistöveroon tuli aika iso korotus viime vuonna, mikä sekin näkyy vastikkeessa, tai tämän vuoden alusta, mikä sekin on näkynyt vastikkeessa. Nyt ei ole vastaavaa korotusta tulossa, koska siellä indeksit, rakennuskustannusindeksit ja muut näyttää pienempi luku, eli siellä on niin kuin, samoin sitten vaikka lämmityksen hinnassa, niin sielläkään ei ole mitään niin kuin isoja korotuksia nyt näköpiirissä. Toki yksittäisiä kaukolämpöverkon hintojen nousuja varmasti tulee eri alueilla, mutta ei mitään semmoista niin kuin laaja-alasta nousua näytä olevan. Eli näyttää siltä, että tämä vastikkeiden nousu, tavallaan nopea nousu olisi nyt helpottamassa. Ei voi niin kuin luvata, että vastikkeet nyt varsinaisesti tulisi laskemaan, mutta ainakaan niin kuin ei semmoista nousua, mitä pari viime vuoden aikana nähnyt, niin ei tulla näkemään. Ja sitten tietysti rahoitusvastikkeiden osalta, niin siellähän on nämä korot, mitkä niitä on nostanut, ja ne on nyt tulossa alaspäin, eli siellä sitten todennäköisesti tullaan kyllä näkemään laskua.
sitten riippuen tietysti mikä se koron kiinnitys ja viitekorko siellä se taloyhtiö lainassa on, mutta ne on niin kuin lähtökohtaisesti ne on vaihtuvissa koroissa, joten sielläkin niin kuin todennäköisesti ensi vuonna tulee alennusta siihen rahoitusvastikkeeseen. Kyllä, ja taloyhtiölainoissa se, itse se tyypillisin viitekorko on muistaakseni 6 kuukautta, joo, että se tulee siellä sitten niin kuin puolen vuoden sykleissä. Jos mä pari sanaa sanon tuosta viimeisestä, mitä ostajan kannattaa huomioida tässä markkinatilanteessa, mä pikkasen osittain vastasin siihen jo tuolla aikaisemmassa kommentissa, mutta ne peruslainalaisuudethan on samanlaisia, eli kyllä ostajan täytyy tässäkin markkinatilassa huomioida se, että miettii rauhassa, että mitä hän on ostamassa ja miksi, eli mikä on se tarve, mihin hän on ostamassa sitä. Ja nyt kun tarjontaa on aika reilusti, niin kuin tässä on käyty jo monta kertaa läpi, niin on aika ehkä pikkasen enemmän sitten oikeasti tehdä sitä kenttätutkimusta, jos näin voisi sanoa, eli käydä siellä kohteissa, ei pelkästään asuntonäytön yhteydessä, vaan käydään vaikka siellä kohteessa eri vuorokauden aikana ja katsoa, että minkälainen se ympäristö on ja onko siellä tavallaan niin kuin sen tyyppinen tunnelma, mitä itse sitten arvostaa siinä asumisessa. Sen ostettavan talon, jos talo on kyseessä tai taloyhtiö, sen kunto on tosi tärkeä asia. Eli sitä, mä aina sitä korostan, että oikeasti ottaa selvää siitä, että mitä on ostamassa ja tuleeko siitä jotain sitten jotain riippakiveä sitten tulevaisuudessa, jos se onkin yhtäkkiä huonossa kunnossa. Ja sitten mä vielä oikeastaan sanoisin yhden asian tähän, ja tämäkin on siis markkinatilanteesta riippumaton, niin varsinkin kerrostaloissa niin kannattaa vähän kuulostella, minkälaisia naapuritkin on. Että se voi olla itselleen positiivinen tai negatiivinen yllätys, ja se on vähemmän yllätys, jos se pikkasen ottaa selvää etukäteen, että varsinkin kerrostaloasumisessa se on aika keskeinen asia. Mutta siis kaiken kaikkiaan niin ei oikeastaan mitään erityisempää muuhunkaan markkinatilaiseen verrattuna, mutta oikeastaan vaan se, että kun tarjontaa on runsasta, niin käyttää aikaa miettimään, että mitä ostaa, miksi ostaa, mistä ostaa, ja sitten tutustua laajemmin siihen tarjontaan, ja myös mennä vähän sen etukäteen mietityn tavallaan niin kuin tahtoteen ulkopuolelle, että saa vahvistuksen siihen, että joko se oma ennakkoajatus siitä, mitä haluaa ostaa, pitää paikkansa, tai ehkä jos käy katsomassa vähän erityyppistä kohdetta, huomaakin, että hei, mähän tykkään enemmän tämän tyyppisestä kohteesta, mitä mä oon aikaisemmin ollut edes huomioinut. Mutta tämmöistä ihan perusasiaa niin kuin markkinatilanteesta riippumatta. Joo, ehkä tuossa markkinatilanteesta voisi sanoa, että edelleen on tavallaan se ostajamarkkina, kyllä, mikä tarkoittaa sitä, että on mahdollista tinkiä joistain kohteista. Jotkut on oikein hinnoiteltu, josta ei pysty välttämättä hirveästikin, mutta lähtökohtaisesti niin ostajalla on tavallaan ne kortit käsissä. Ei ole kiire, koska siellä on kysyntää on rajallisesti ja sen takia niin kuin hinnoissa voi olla neuvotteluvaraa, että sitä tietysti niin kuin kannattaa hyödyntää. Mutta tämäkin tietysti on aina niin kuin markkinatilanteesta riippumatta, mutta nyt sitä voi olla vähän enemmän kuin normaalisti. Joo, ja tähän oikeastaan sanoisin vielä vähän liittyen yhteen yleisöstä tulee sen huomioon lähinnä se, että ostamisessa tietenkin on aina hyvä huomioida sitten se, että myöskin, että sijaitseeko ostettava kohde vuokra- vai omistustontissa tontilla. Ja tähän liittyy pikkasen tähän aikaisempaan, että Juha jo kommentoi siihen, että no, onko vastikkeisiin tulossa jotain lasku- tai korotuspaineita. No, jos meillä on vuokratontti kyseessä, niin me tiedetään aina, että siihen liittyy tämmöinen joko elinkustannusindeksiin sidottu tavallaan automaatio, millä se nousee, tai sitten jos vaikka vuokrasopimus on lähestymässä loppua, niin sieltä voi tulla aika merkittäviäkin korotuksia. Joo. Ne on hyvä tiedostaa. Joo. Et nyt sielläkin on nähty tonttivuokrissa isoja nousuja nyt, kun inflaatio on ollut kovaa. Joo. Nyt se varmasti tulee jäämään niin kuin merkittävästi pienemmäksi ensi vuoden osalta, mutta toki, että aina kun ostaa vuokratontilla olevan asunnon, niin on hyvä perehtyä, että koska se vuokrasopimus päättyy ja millainen indeksin korjaus on siinä kohtaa mahdollisesti tulossa, koska se voi merkittävästi siihen asumiskustannuksiin sitten vaikuttaa ja se vaikuttaa sitä kautta, se pitää ottaa huomioon hinnassa. Katsotaan sitten vielä, katsotaan tämmöinen peruskysymys aika usein tulee, että onko asunnot halpoja vai onko ne edelleen kalliita ja tässä on nyt muutama tämmöinen lähestymistapa tehty. Tässä on nyt pääkaupunkiseudun osalta tehty näitä laskelmia, mutta tilanne on niin kuin hyvin samannäköinen koko maan osalta. Tasot vaihtelee, mutta niin kuin yleiskuva on samanlainen. Ja tässä on tehty tämmöinen esimerkki laskelma kahdella tavalla pääkaupunkiseudun kaksiolle. Ensin on verrattu sitä, että mitä maksaa omistusasuminen versus vuokra-asuminen. Ja tässä nyt nämä palkit
on omistusasumista ja sitten tuossa viivalla näkyy vuokra. Eli nähdään, että tällä hetkellä tuommoisen kaksio vuokra pääkaupunkiseudulla on keskimäärin noin 1 000 €. No, eli sillä selviää, jos menee vuokralle. No sitten, jos haluaa omistaa semmoisen asunnon, ja nyt tässä on oletettu niin, että ei ole yhtään omaa rahaa laitettu, eli se on 100-prosenttisesti lainalla. No tämähän ei ole mahdollista, koska pitää olla niin kuin vähän oma rahoitusosuutta, mutta se on näin sen takia, että ajatellaan, että se on silloin vertailukelpoinen tämän vuokraajan kanssa, koska senkään ei tarvitse laittaa omaa rahaa siihen, muuta kuin ehkä vuokravakuuden verran, mutta tavallaan sitten se voidaan vertailla tätä. Ja me nähdään nyt tuossa, että tässä oli pitkän aikaa tilanne, että itse asiassa samalla rahalla kuin mitä vuokras, niin pystyi maksamaan vastikkeet, korot ja melkein kaikki lyhennyksetkin. Ja lyhennyshän ei ole sitä asumisen kustannusta, se on kassavirtaa, millä sä ikään kuin säästät itsellesi rahaa, kun sä maksat sitä lainaa pois. No nyt kun korot nousi, niin tilannehan muuttui, eli omistusasumisen tämä kassavirta nousi selkeästi korkeammaksi, kävi jo tuolla 1 500 € tämän samanlaisen asunnon osalta, niin 1 500 € oli suunnilleen se kustannus. No nyt se on tullut vähän alaspäin kahdesta syystä. Yksi, asuntojen hinnat on tullut alaspäin, eli se ostaminen on vähän halvempaa, tarvitaan vähän vähemmän sitä lainaa. Ja toinen, korot on pikkasen laskenut jo. No tämä on tuohon vuodelle toiselle neljännekselle, eli ei puhuta nyt mistään 3% euribor-tasosta tuossa vielä, vaan puhutaan siellä vähän reilusta 3,5 tasoista, millä tämä on laskettu. Mutta nähdään selvästi, että tällä hetkellä itse asiassa ne asumisen kustannukset, aidot kustannukset, mitä siihen omistamiseen liittyy, eli vastike ja korot, niin ne on suunnilleen samalla tasolla kuin vuokra. Eli tällä hetkellä se on niinku aika sama kummassa, asutko vuokralla vai omistatko. Omistamisessa menee vähän enemmän kassavirtaa ulospäin. Mutta itse asiassa odotus on, että nyt kun korot tulee alaspäin, asuntohinnat ei juurikaan, tai nousee hyvin hitaasti, niin se korkojen vaikutus dominoi, ja itse asiassa ihan varmasti tämän vuoden aikana, ja varmaan nykytasoilla jo, jos olisi nyt tämän päivän koroilla laskettu, niin tämä omistusasuminen olisi taas pääkaupunkiseudullakin halvempaa kuin vuokralla asuminen. Toki kassavirta pysyy vielä niin kuin vähän suurempana kuukausittain kassavirta näiden lyhennysten takia. No sitten oikeanpuolimainen kuva on otettu tuolta noi omistusasumisen kustannukset ja sitten katsottu sitä, että nyt on otettu sillä, että on vähän realistisempi esimerkki, eli 70% lainaa 25 vuoden lainaajalla ja katsottu sitten sitä, että miten se suhtautuu suomalaisen keskipalkkaan. Eli jos mulla on se 30% laittaa omaa rahaa, mä oon keskituloinen suomalainen, eli se on semmoinen 4 000 kuussa on bruttotulot, mistä tämä on laskettu, niin tuossa vielä vuosi takaperin, niin se kaksio pääkaupunkiseudulla, niin 30% tuloista olisi mennyt semmoisen asunnon hoitamiseen, ja nettotuloista sitten vielä huomattavasti enemmän, mutta bruttotuloista suhteessa niin 30% olisi mennyt siihen omistusasumiseen. No nyt kun korot on tullut alaspäin, asuntojen hinnat on tullut vähän alaspäin, ollaan päästy tuonne 28% tällä hetkellä. Ja nyt tämän odotettavissa olevien korkojen laskun, eli että mentäisi sinne vähän reiluun 2%, niin se ajatellaan, että se tulisi tuonne 25%. Eli se jää korkeammalle, missä ne asumisen kustannukset oli vielä tuolla muutama vuosi takaperin puhuttiin 23% tuloista, mutta selkeästi nyt sitten on tultu alaspäin niin kuin tämä kustannus tuolta viime vuodesta. Eli voisi sanoa, että omistusasuminen ei ole ihan yhtä halpaa kuin mitä se oli nollakorkoaikana, mutta toisaalta ei se ole enää nyt eikä varsinkaan vuoden päästä niin enää niin kallista, mitä se oli vielä viime vuonna. Eli tämmöinen niin kuin puolivälin krouvi, voisi sanoa näin. No sitten viimeinen slaidi tähän asuntomarkkinatilanteeseen. Tämä nyt on tämmöinen vähän pidemmän aikavälin tarkastelu ja muistuttaa taas siitä, niin kuin mistä on paljon puhuttu tästä asuntomarkkinoiden eriytymisestä eri puolelta Suomea. Ja tässä on nyt ammuttu haulikolla tuonne pisteitä tuonne graafiin. Ja siinä on sillä, että siinä on pystyakselilla menee
väestön kasvu viimeisen 15 vuoden aikana ja vaaka-akselilla menee asuntojen hintojen muutos viimeisen 15 vuoden aikana. Ja tässä kuvassa näkyy aika selkeästi se, että mitä ylemmäksi mennään, niin sen oikeammalle mennään. Eli tämä tavallaan korrelaatio kulkee näin tuolta vasemmasta alakulmasta oikeaan yläkulmaan. Ja oikealla ylhäällä on niitä kaupunkeja, missä väestö on kasvanut eniten ja missä hinnat on noussut eniten. Ja ne sattuu itse asiassa olemaan näitä isompia kaupunkeja, eli näitä punaisia tai tuommoisia tummanoransseja tai punaisia palluroita, eli yli 150 000 asukkaan kaupungit. Eli siellä väestö on kasvanut, siellä hinnat on noussut. Sitten siellä on noita vaaleansinisiä 10-50 000 asukasta, ja ne on tyypillisesti sitten esimerkiksi tuolla nyt Pirkkala ja muita näitä kasvukeskusten työssäkäyntialueen lähikuntia. No sitten kun mennään tuota janaa alaspäin, niin siinä löytyy sitten näitä keltaisia, tämmöisiä keskisuuria kaupunkeja. Vähän riippuen nyt sitten väestön kasvusta, että onko se hinnat ollut nousevia vai laskevia. Ja sitten kun mennään tuonne alaspäin alakulmaan, niin siellä on oikeastaan niin kuin eniten näitä tummansinisiä, eli alle 10 000 asukkaan kuntia. Ja ne on tyypillisesti sitten tuolla kasvukeskusten ulkopuolella, missä väestö supistuu, niin siellä myös sitten hinnat on laskenut. Sitten löytyy tämmöisiä poikkeuksia, vaikka Kolari, missä asuntohinnat on noussut tosi voimakkaasti siitä huolimatta, että väestön kasvu on ollut pientä. No, sinne on sattunut osumaan yksi laskettelukeskus, mikä näkyy ehkä sitten asuntojen hinnoissa, kun vuokrakysyntää on. Mutta muuten se aika hyvin sitten niin kuin noudattelee tätä, ja kyllä me ajatellaan, että tämä tilanne tulee jatkumaan jatkossakin. Tämän päivän lehdessäkin oli juttua, ja muutama päivä on ollut nyt tästä, että miltä se väestökehitys näyttää eri puolelta Suomea, ja kyllä se varmasti tulee tähän niin kuin tämä asuntohintakehityskin pitkällä aikavälillä sitten taas noudattelemaan, niin kuin se on tähänkin asti noudatellut. Aika juoksee ja kysymyksiä vaan riittää. Mitäs meillä olisi sitten seuraavaksi, Jussi? No jos mä vähän ottaisin tuohon ensimmäiseen bullettiin kiinni, että se vähän liittyy myös yleisöön tulee kysymykseen, että mitä tehdä, jos ei tarvitsisi vähän niin kuin lyhennykseen vähän vapautta ja vähän samoin se, että milloin kannattaa lyhentää asuntolainaa nopeammin, niin jos mä lähden semmoisessa niin filosofisessa ajattelussa ensinnäkin, että asuminenhan perustuu kullekin meille valintaan, eli me valitaan se tapa, millä me asutaan, ja noin 2/3 suomalaisista on päättänyt valita omistusasumisen asumismuodokseen. Heistä noin puolella on asuntolainaa. No tämän asuntolainanhan ei pidä olla semmoinen tekijä, joka sitten kuristaa koko sen muun elämisen, ja kaikki vaan keskittyy sen asuntolainan maksamiseen, vaan se eläminenhän on sitten paljon muutakin kuin lainan maksaminen, ja toivottavasti myös monia hauskoja asioita. Ja silloin kannattaa miettiä sitten, että no onko mulla sellaista ajan saatossa hetkiä, jolloin haluan maksaa vähän vähemmän asuntolainaa, tai ajan saatossa hetki, jolloin maksaa vähän enemmän asuntolainaa. Ja silloin esimerkiksi meillä on käytössä lähes kaikilla asuntolaina-asiakkailla esimerkiksi semmoinen toiminnallisuus kuin lyhennysjousto, jota käyttämällä sitten asiakkaat voi sitten joustavasti siinä niin kuin arjen muihin menoihin sopeuttaen sitten määritellä sitä, että maksaanko me tässä kuussa pikkasen vähemmän, tai vaikka 3 kuukauden ajan, ja sitten vaikka ensi vuonna sitten keväällä, kun tulee jostain vähän enemmän rahaa, niin mä maksan pikkasen enemmän. Ja tämmöistä niin kuin joustoa kannattaa käyttää sen asuntolainan takaisinmaksun osalta ja niin kuin omaan niin kuin harkintaan taloudelliseen tilanteeseen perustuen. Ja niin kuin totesin, niin meillä on lähes kaikissa asuntolainoissa automaattisesti maksuttomana omanaisuutena tämä kyseinen lyhennysjousto, joka tuo siihen arkeen sitten sitä joustoa. Milloin kannattaa lyhentää asuntolainaa nopeammin? Se vähän niin kuin liittyy tuohon samaan kysymykseen, että jos on tilanne, että siellä rahalla ei mitään muuta tekemistä keksi, sanotaanko näin, että ei halua vaikka säästää tai sijoittaa, ei halua vaikkapa kuluttaa tai lähteä vaikka lomalle, niin totta kai silloin voi myös miettiä sen kassavirran kautta sillä tavalla, että no sitten mä maksan vähän nopeammin lainaa poissa jälleen kerran nyt jo toista, mistä nyt menee, mutta hyödyntää sitä lyhennysjousto-ominaisuutta myös siihen suuntaan. Eli nimensä mukaisesti joustaa sitten suuntaan jos toiseen. Joo, sitten on tuosta korkokatosta kysytty, että päättyy marraskuussa 90 tonnia lainaa jäljellä, mitä kannattaa tehdä? Eli varmaan se kysymys nyt on, että kannattaako ottaa uusi korkokatto vai jättää vaihtuvakorkoiseksi. Sitten tietysti
mun mielestä tässä on myös vähän niin kuin omasta tilanteesta kiinni, että onko sulle toi 90 iso laina vai pieni laina. Jos se on, sanotaan, että jos siinä muutaman prosentin heilahdukset suuntaan tai toiseen ei sun talouteen tee isoa lovea, niin sit sä voit olla vaihtuva korossa, mutta jos sä oot alun perinkin ajatellut, että sä haluat, että se laina sun niin kun kuukausierä ei paljon muutu tai siinä on joku tietty raja, niin siihen voi ihan hyvin ottaa sitten korkokato, millä, mitä saa nyt jo taas pitkien korkoja laskettuna. Kyllä. Erittäinkin niin kun, tai huomattavasti edullisemmin vaikka kuin mitä vielä vuosi takaperin. Joten siinä, niin kun, siellä se hinnoittelu on niin kun maltillistunut, joten siinäkin saa tavallaan sitä turvaa sitten myös sille, vaikka se lainamäärä todennäköisesti on jo vähän pienentynyt, niin silti pääsee sille, niin kuin saa sitä heiluntaa pienennettyä. Joo, ja sitten hyvä oikeastaan semmoinen vielä huomioida, että juuri tässä syystä, mitä Juho mainitsit pitkien korkojen kehityksestä johtuen, niin itse asiassa tällä hetkellä saa hyvin, hyvin maltillisella summalla itselleen korkokaton 5 vuodeksi esimerkiksi 3% tasolla, joka siis tarkoittaa suomeksi sanottuna sitä, että jos vaikka on olemassa laina, joka itse on, joka on sidottu vaikka sen 6 kuukauden euriboriin, niin se lainan viitekorkoa laskee välittömästi siihen 3%, ja sen jälkeen tarjoaa tässä esimerkkitapauksessa 5 vuodeksi turvaa sitten mahdolliselle viitekorkojen nousulle, jos semmoista olisi vaikka näköpiirissä sitten lähitulevaisuudessa. Aspista vaan siihen nopeasti tuolla viimeisenä, onko Asp-lainaan tulossa muutoksia. On paljon keskustelua siitä, että tulisi muutoksia, ja oikeastaan se keskeisin muutos Asp-lainassa, mistä on keskusteltu, on se, että paikkakuntakohtaiset eriävät enimmäisrajat poistuisi. Eli ei olisi sitä enää, että Helsingissä on kaikkein korkein raja ja sitten muissa kaupungeissa myös vähän matalampi, vaan se, että valtakunnallisesti olisi yksi yhteinen maksimimäärä, mitä voisi saada joko yksin hakevana tai sitten jos on 2 henkilöä hakemassa, niin sitten 50% korotuksella. Ja tämä totta kai antaa mahdollisuuden hyödyntää Asp-lainan ominaisuuksia sitten monipuolisemmin, mutta on hyvä muistaa se asia, mikä koskettaa Asp-lainaa, niin kuin mitä tahansa muuta asuntolainaa. Että kaikkea lähtee liikkeelle sitä asiakkaan takaisinmaksukyvystä. Eli jos ei takaisinmaksukykyä ole, niin silloinhan minkään määräajan nostaminen ei itsessään vaikuta siihen lainan saamiseen. Mutta jos se on kunnossa, niin silloin pystyy Asp-lainaa hyödyntämään enemmän. On puhuttu myös siitä, että Asp-lainaan tulisi vähän laajempi lyhennysvapaa mahdollisuus ja myöskin mahdollisuus liittää siihen muutakin kuin tavallaan lainan ominaisuuteen liittyvä korkosuojaus, niin ottaa myöskin erillinen korkosuojaus siihen sitten vielä niin kuin lisäelementtiä. Mutta nämä on vielä lain valmisteluvaiheessa. Joten me emme tiedä, mikä lopputulos tulee olemaan. Että on monta muutakin keskustelua, vaikkapa lainan maturiteettiin liittyen esimerkiksi tai luototussuhteeseen liittyen, mistä on keskusteltu, ja saa nähdä sitten, mihin lainsäätää lopulta päätyy. Joo, sitten on vielä kysymys tuosta, että uskaltaako ostaa osakehuoneensa sellaisesta taloyhtiöstä, jossa on paljon yhtiölainaa. No, aika paljonhan viime aikoina on rakennettu yhtiölainalla asuntoja, ja monia yhtiöitä on, ja sitten tätä on pelätty aika paljon, että niistä tulisi ongelmia. Toistaiseksi niistä on tullut aika vähän ongelmia, eli jonkun verran niitä on jouduttu sitten lunastamaan, mutta itse asiassa niin kuin asuntoja, jos joku on jättänyt lainansa maksamatta, mutta itse asiassa ne on kuitenkin aika marginaalisia tapauksia, tai sanotaan, että niitä ei nyt niin, kuin niin paljon ole tullut, mitä ehkä pelättiin. Eli toki on aina hyvä tsekata se, että millainen se on se muu omistajapohja siellä, ja että onko siellä maksukykyistä porukkaa. Ja sitten tässä on tämä toinen kysymys, mitä jos rakentaja menee konkurssiin. No tämä on tietysti varsinkin siinä rakennusvaiheessa, jos ostaa uuden asunnon, mitä ei ole vielä tehty, niin hyvä kyllä vähän tarkastella sitä rakennusyhtiön tilinpäätöstä, tasetta, että onko siellä niin kuin vakaa rakentaja. Ja kyllähän niitäkin on. Eli ei voi sanoa, että kaikki rakennusyhtiöt huojuu nyt konkurssin partaalla, vaikka niitäkin on nähty, vaan että kyllä siellä on vakavaraisia rakennusyhtiöjä, jolla on tase kunnossa, ja ne varmasti pystyy sen kyllä loppuun tekemään. Mä otan nopeasti lennosta vielä, tuli lyhyt tähän meidän maksuttomaan lyhennysjoustoon vielä kysymys, että onko minimierää. Ja minimieräähän ei ole muuta kuin se, että korot pitää hoitaa, ja se lyhennysjousto parhaimmilla joustaa jopa 10% saakka siitä lainan pääomasta. Niin se on semmoinen nopea kommentti siihen maksuttoman lyhennysjouston ominaisuuteen. Hyvä. Otetaan sitten vielä pieni kertaus. Eli tässä on nyt liikennevalot. Asunnon ostajilla ostajamarkkinat edelleen eli vihreätä. Asunnon vaihtaja on oranssilla. Tässä silloin hyvät ja huonot puolet. Hyvä puoli on se, että uutta saa halvalla. Väliraha on pienentynyt. Huonona puolena ehkä se, että markkina
myyntiajat on vielä vähän pitkiä, välirahoitus, jos ottaa, siinä on vielä vähän korkoa ja näin, että siinä on niin kuin sanotaan, että uuden hommaamisessa on hyvät puolet, myymisessä voi olla vielä vähän hitaampaa ja samoin sitten asuntosijoittajilla. Me ei nyt tänään valitettavasti ehditä käymään tätä sijoittajapuolta enempää läpi, mutta siellä ehkä niin kuin se hyvä puoli on myös se, että hinnat on tullut alaspäin. Huono puoli on se, että vuokrat nousee aika hitaasti ja markkinoilla on paljon tarjontaa, eli riski yhdelle, kahdelle tyhjälle kuukauden vuodessa on selkeästi korkeampi kuin mitä se oli vielä tuossa muutama vuosi takaperin, kun siellä on tarjontaa, mutta sitten taas niin kuin houkuttelevia kohteita löytyy tällä hetkellä. Myyjän kannalta ollaan nyt sitten vielä siellä punaisella sen takia, että hinnat on tullut alas, ne ei ole toistaiseksi vielä noussut ja sitten myyntiajat on kohtuullisen pitkiä, mutta nähdään, että myyjänkin kohdalla se tilanne on nyt sitten parantumassa tämän ja ensi vuoden aikana. Eiköhän meillä ollut Jussi tässä. Kyllä, tämä oli varmaan itse kunkin varmaan hyvä nyt tässä jatkaa muita alkavan illan asioita. Ja oikein mukavaa alkava ilta itse kullekin. Joo, kiitos kaikille ja muistakaa vastata palautekyselyyn sinne lopuksi ja tavataan taas sitten seuraavassa webinaarissa.